No niin, tervetuloa videolle. Mun nimi on Antti Jussi ja sä katsot peliturbiinia. Ja tällä kertaa on vähän tämmönen eksoottisempi peli, joka näytti olevan tuossa Game Passissa PClle pelattavissa, joten otetaan Goat Simulatori testiin. Mulla ei ole siis tästä minkäännäköistä käsitystä, että minkälainen peli tää on. Tai siis tiedän, että tää on aikamoista sekoilua varmasti. Jotain pientä pätkää tai traikkuu joskus nähnyt, mutta en ole muuten pelannut, että jääpi nähtäväksi, miten tämä homma toimii. Ylipäätänsä lähennä. What? Ok. Täällä on joku Goat City Bay. Goatsville. Mistä mä pääsen pelaamaan? Coffee Stain Productionsin pelinäköjään ja pää. No niin, liiku hyppää. What? Pisteet. Hyppää esteen eli valmis. Opua. No niin joo, hei, mulla on jotain pisteitä. Mitä mun täytyy tehdä tässä? What the fuck? No se lähti toi koripallo sinne. Tiedät mitä tehdä. Say home. No, en mä kyllä oikeastaan tiedä. Mitä mun täytyy tehdä? Mennä tuohon trampoliinille. Ai ai, mä vedin nurin tällä puolella. Täältä tulee kivasti pisteitä. Pääsiköhän tuonne katolle? Uhuu, noin. Pääsen sinne. Ai saatana, mennään pilaattaa näitten grillijuhlat täällä. Oho, kuokka vieras. Pysähdyin tuohon ensimmäiseen pöytään. Perkele! Kaadu siitä, saatana. No niin, lautanen hypätty. Nää suomennukset on kyllä upeat. Siitä lähti ja tää palaa tää meidän vuohi. Aha! What? ai. Ei saatana, täällä on jotain saatanan palvojiakin. Tavoittele tähti. Onks tää vielä ihan kunnossa? On. Ei jumalauta. Mitäs täällä? Tuo vuohihan melkein lentää. Mitä tästä täytyy tehdä? Satana. Pysyis nää kaatana. Kun mä oikeesti siis... Tässä on aivan täys nuberoinen niin sanotusti täällä. Tuo on niinku... Tää on vähän mystinen paikka kyllä. Tässä niinku tulee oikein tämmönen... Tuolla näkyis jotain, mutta en tiedä, voi olla, että... Ei kun nää on vaan niin aurinko... Paistaa tänne perkele. No, jos joku tietää, joka on pelannut peliä, niin... Mitä tossa niinku ois ollut, niin tota... Että kertoo, että nää ei ole vielä lopettanut juhlimista tässä. Uudestaan tää vuohi palaamaan. Tuolla on joku vesiliukumäki. Mennä sammuttaa tää vuohi. Ei täällä ei. Ei täällä oo. Jumalauta, täällä ei ottani vettä. Kuka on katkassut vedet? Ei niinku mitään häpyä tässä hommassa. Oho, pientä kuperkeikkaa ja... Oh, ja siitä hyppyristä ja... Katso äiti. Kyllä mä en oikein tiedä näitä kaikkia näppäimiä tässä näin. En tiedä. Siinä on jotain vähän pientä ulostuloilmaa. Ei perkele, ei päässyt siihen. No siitä sit kontista paskaksi. Mitäs täällä löytyy? Mitäs kampet täällä oikein on? Postiin jotkut paketit. No ei. Aha. Siitä ei tullut kyllä paljon pointseja. Osaako tää vuohi pyöräillä? Käyttöön. Oho, osaahan se! Ei vaan hirveen hyvin. Tota, Ui. Ui. Jotain temppuja. Ai saatana. Ei täällä oikein täällä mummomankelilla. Auto räjähti. Just joo. Tää on niinku tonne just niin selkeä. Selkeitä meininkiä kuin voi olla.
Tää vaikuttaa aivan niinku loistavalle gameille. Katsotaan pystyykö sitä ajaa autolla. Se tykkää enemmän räjäytellä niitä. Mayhem. Ilmeisesti täytyy vaan aiheuttaa tässä vähän niinku... Nyt tän vuohi jäi vähän ikävästi tänne. Perkele, synny uudelleen. Noniin. Siinä on joku kello. Mitä mä sille voin tehdä? Sitä ei voi ottaa tosta. Mä aloitan aikakoe. Katsotaan, mitä tapahtuu. Mahdollisimman paljon pisteitä 60 sekunnissa. Noniin. Pisteet nolla tällä hetkellä. Tosta autopaskaksi, niin siitä saa jo vähän... Ei se räjähtynyt, perkele. Noin. Ei siitä kyllä paljon tullut. Mites tää rekka? Siitä ainakin tuli tonne hyvä loikka. Vedetään tosta vähän... puhelinlinjoja ylitte. Siihen pikku posautus. Nyt me ollaan jossain pellolla. Ei välttämättä mennyt ihan täydellisesti tämä homma. Täällä on vähän jotain... pientä kisaa. Driftikisaa ilmeisesti menossa. Mennään tohon... pamauttaa se auto siitä. Auto-onnettomuus. Saatiin sit pieni juntti ratissa. Pieni hyppy siitä. Vielä kun päästäkseen eteen. Jumalauta. No ei. 1438 pistettä. Ei tullut sen enempää. Mitäs täällä on? Oho. Tää on joku kanahäkki vai mikä tää? Mennään tutkia tää. Hello. Terve! Vahva syöttäjä. Mikäs tää? Puskeeks toi tosta vai mitä toi tekee tosta? Toi syöttää tosta. Pistää syötön tosta R-stä. Jumalauta. Tosta se näköjään puskee. Loistavaa. Sekin on nyt niinku selvitetty. Noin, siitä. Oi oi, nyt posahti. Mayhem. Voitit helppo, te onnistuneesti. Voltit taaksepäin. Ota potkaseen myös taaksepäin tosta. Näytin ihan hyvä. Taaksepäin voltti. Noin, helppoa. No, eikö se nyt muka onnistunut? Voltti eteen tai taaksepäin. Noin, etuvoltti. Pilaa kulttuuriperintösi. Riko vuohihenge. Missä helvetissä semmonen on? Helvettiin siitä. Sä oot pölynyt noin hienot Adidaksen sortsit. Siitä niin, helvettiin siitä. Oot tullut vuohen. Tullut vittulitte väärälle vuohelle. Noin. Mä en räjähtänyt nää autot. Mitä helvettiä? Helvete. 3 kilsaa. Siinä on sun helvetti siellä. Perhana. Käydäs vähän tsekkailemassa ympäristöä. Missä täällä on mitäkin? Low gravity testing facility. Tää kuulostaa lupaavalle. Tässä voi tehdä maali. Se on kyllä koripallo, mutta... Minne se lensi jonnekin aivan niinku hornan tuutti? Ei oo, meikäläiset ei oo. Ainakaan jalkapallo oli.
Himlens. Noin, lähes siitä saatana. Nyt tuli muuten pisteitä muutama. Hassu. Jostain ihmeen syystä. Ah, tässä on tää vuohihenki. No niin, jumalauta, vähän niinku Stonehenge. No, sehän tuhoutui. Joo. Vuohilinna. Julistaudu kaikkien vuohien kuninkaaksi. Ei kuitenkaan janoisten sankariksi. Mä olisin niinku valmis vielä tuhoa tätä vähän enemmänkin tätä omaa kulttuuriperintööni. Siitä saatana. Vuohilinne, julistaudu kaikkien vuohien kuninkaaksi. Kuulostaa erittäin lupaavalta. Tässäkin on joku tämmönen kiva palvontarinki. Lähtekää pois siitä. Äkkiä pois sieltä kentältä. Hui saa, kyllä se on vihanen kaveri. Mitä? Eiks tätä satana aitaa saa paskas? No, se ei tykkää musta toinen vuohi. Kuningattareksi. Niin totta. Sieltä saatana. Kolmas kierros. Siitä. Lähde helvettiin siitä. Noin. Oi, siitä niin. Pois mun apajilta. Muskelivuo. Ai ai ai. Antas niinku elämä on. No niin. Kaikki on, täällä ei ole mitään nähtävää enää. Siinä on jotain kerättävää sinne. Mistäköhän tällaiseenkin niinku peli on idea alun perin lähtenyt? Minkälaisissa fiiliksissä täytyy olla ihmisen, että tällaisen pelin keksii sitten niin sanotusti. No, en tiedä. Se on. No, tämä puimuri. Mä kiinnostais tietää, että tapahtuu, kun vetäisi ottaa puimuriin päin. Varmaan hienouksia. No, ei tuon enempää runnottu. Mä olisin jotenkin odottanut, että siinä olisi jotain vähän niinku rajempia vaikutuksia tälle meidän vuohelle, mutta ei se ole. Se on sen verran helppoa tämä, että Oho, jumalauta. Siinä tuli vähän osumaan. No niin, muuttuuko tää muuten muskelikasta? Ei, en tiedä. Saattaa olla, että muuttui sinne. Ulkona kyllä vähän tässä. Käytiin vähän taistelemassa. Hervättiin siitä. Siinä on kottikärryt, pystyykö sinne ottaa ajoon? Aha! Jotain räjähti. Tää on tikkaat. Kiipeä nyt saatana ylös siitä. Apua. Onks tää tasoloikkaa vai mitä tää on? On kyllä komeen näköinen eläin tää. Me ollaan yläkerroksessa. Betonimylly jauhaa siellä. Aha, ei pelkästään. Siinä on taas digaboot. Kiivetään tästä vielä ylös. Kiivetään siitäkin vielä ylös. Käydään vähän kattelemassa. Mestoja. Tuoltakin pääsee vähän ylöspäin. Mikäs tämä on?
Oh, rakettireppu! Saatana. No. Eiks tää nyt lennyt tänne? No. Jumalauta, I'm flying! I'm fucking flying! Ei oo ihan hallussa. Where is that fucking vuohilinna? Lennä nyt perkele. Apua. Juhu. Ei saatana. Kieli ulkona, elämä edessä ja niin edespäin. Sitä pitää mökätä. Tuo lentää joku muukin. Tää meikäläisen... meikäläisen lentäminen ei oo ihan niinku elokuvissa. Tää on vähän kuin isäni on turvamiehessä alkuun sen alskalla, jos joku on nähnyt elokuvan. Miten tätä hallitaan oikein? Mulla ei ole mitään hajua. Okei. Okay. Se ottaa tossa se... poistaa. Kulakulmakin on vähän... persillä. Ai. Nyt on kyllä meikäläinen löysi täältä nyt sitten. Ei tossa oo mitään järkeä. Ai saatana. Sen leikkuri leikkuu puumurin päälle. Noin. Se oli upeeta. Ei. Ei tästä tuu mitään. Päästäis me tonne testing facilityin tästä jotenkin hyppäämään tällä. Noin. Saatiin käytetty jotenkin hyödykin vähän sen. Tätä laitetta. Oi saatana. Mikäs toi? En tiedä. joo. Mä en tiedä kyllä. Mulla nyt on vähän mystisenä. No. Hommana se, että mikähän toi vuohilinna oikein on. En tiedä, missä se mahtaa olla. Oho. Jumalauta. Siitä. Ei, se heitti meidät takas pois tuolta. Päästiin siitä takas tänne. Tää on kyllä niin hirveetä meininkiä, että ei mitään rajaa. Mutta joo, eikä että niin tässä on nyt Gold Simulatorin kanssa perseet. Ihan tarpeeksi. Nyt ei valitettavasti tonne vuohilinnaan päästy, koska tota ne... Mun on pakko sanoa, mitä hajuu, missä se on. Mutta tota niin... Tulipahan nyt kumminkin pyörähdettyä täällä. Niin sanotussa Goatlandiassa. Tai mikä tän paikan nimi oikein olikaan. Vuohilinna. Onks tässä niinku jotain tällaisnäköjä kaikennäköistä... kaikennäköisiä erilaisia tehtäviä tässä näin, mitä tänne pystyy tekemään tässä paikassa. Aika muista musta päätäntä sekoilu näyttää olevan. Mutta tota, niin ei siinä mitään. Meikäläinen kiittää ja kuittaa, pistä peukku, jos tykkäsit videosta ja tota, tilaa kanavaa, jos haluat nähdä materiaalia myös jatkossa. Seuraavaan kertaan ja moi moi!